No niin, sepä olisi toivevideon paikka. Pyydettiin muutamalta vinkkiä, jos on hankkimassa elämänsä ensimmäistä raivaussahaa, että mitä asioita kannattaisi huomioida. Ja tässäpä tulee nyt meikäläisen näkemyksiä asiaa. Eli ensimmäinen vinkki. Ostakee oikein kokoinen saha, eli ammattisaha. Esimerkiksi tämmöinen 5-5 autotune stiilin puolelta 460. Ollaan tuolla noin 800 € hintaluokassa. Joku tietysti sitä hintaa voi niin kuin arastella. Mutta jos on metäomistajasta kysymys, 800 kun otetaan arvonlisävero pois, eli arvonlisäverohan on metsätaloudessa vähennettävä osuus, niin 645 € on arvonlisäveroton hinta silloin, ja kun huomioidaan vielä verotus 30%, niin siitä alun perin 800 € sahasta 450 € sitten jää todellisuudessa sahan oikeaksi hinnaksi. Mikä on noin 2 hehtaarin varhaisperkaus. Eli tämän näköisen pusikon raivaus tai yksi ehkä vähän keskimääräistä vaikeampi taimikonhoito. Eli hehtaari taimikonhoitoa maksaa siellä 400–500 € välissä. Ja siinä ei ole vielä edes kemeratukia huomioitu. Eli sanoisin, että se sahan hinta suhteessa siihen, mitä sillä voi tienata, niin se on aika äkkiä maksettu. Ja oikean kokoisessa koneessa, mitä etuja siinä saa, tietysti voimaa. Eli ei tarvitse koko ajan käyttää koneesta maksimitehoja irti. Siellä on yleensä ergonomiset asiat kunnossa, eli tärinävaimennus ja hyvät valjaat tulee paketissa mukaan. Ja suosittelen, jos siellä metässä touhutaan, niin mehtä kulumalla varustettua raivaussahaa. Eli markkinoillahan on yhdistelmäkoneita ja sitten erilaisia ruohokoneita, joissa tuo kulumavaihteen kuluma on niin kuin jyrkempi, eli terää on enemmän pystyssä. Ja niillä suunnatun kaadon tekeminen, eli taaksepäin kaataminen, jossa meillä on tyhjää kaatotilaa, niin on vaikeampi, koska se terä kun on pystyssä, niin sitä puuta ei saada niin kuin, tai puun tyveä ei saada eteenpäin, jolloin runko tulisi taaksepäin. Eli me tässä, jos haluaa opetella oikeaa työtekniikkaa, niin pitää olla oikeanlainen kulumavaihe. Eli metän raivaukseen tarkoitettu kuluma. No, jos sitten syystä tai toisesta se valinta kohdistuu edullisempaan palliin, jotka yleensä on käytännössä sitten ruohotrimmereitä, joihin vaan sitten laitetaan mehtäterä paikalleen, niin siitä huolimatta suosittelisi, että heittää ne halavan sahan matkassa tulevat valjaat jorpakkoon ja ostaa kunnolliset valjaat, joissa on selkeä lantiopyö, säätömahdollisuuksia riittävästi, riittävän leveät olokahihnat. Niin. Tämmöiset esimerkiksi saa tällä hetkellä irtona satasella
niin se työ joutuu ensinnäkin helpommin, eli tulee tulosta syystä, että se saha ei paina olkapäitä, jolloin se väsymys ei ala heti tappaa sitä työtehoa. Valjaiden säätäminen, siihen kannattaa joku hetki uhrata aikaa. Valjaat pidetään mielellään henkilökohtaisena varusteena. Eli kun ne oikeat säädöt on löydetty, niin jos niitä sitten kaverille lainataan, niin nämä on sitten seuraavalla kerralla pielessä, eli säädettävä uudestaan. Ja joskus se hyvien säätöjen ehtiminen vaatii aikaa, että löytää niin kuin mieleisen tuntuman. Vähintään kannattaa merkata niihin valjaisiin ne omat säädöt, jos nyt sitten joku semmoisia kolhoosivaljaita käyttää. Turvavarusteista sen verran, että itse en henkilökohtaisesti pidä muita varusteita ehdottoman tärkeänä kuin kypärää. Eli hyvä kypärä kannattaa ostaa. Paljon myyvää raivaushousua, raivauspuseroa, kenkää. Mutta mieluummin sitten säästää vaikka niistä ja investoi kunnon sahaan. Koska ne ei siinä raivaustyöskentelyssä ehdottoman välttämättömiä ole. Paitsi se kypärä. Ja kypärässä tietysti ehjät ja toimivat kuulosuojaimet ja silmäsuojaimet. Silmäsuojaa on semmoinen jännä asia, että siitä ei ole hirveästi hyötyä, jos sitä ei käytä. Eli vaikka kuinka sataa vettä, lunta räntää, äkäisiä ämmiä, aurinko paistaa, niin visiiri pitäisi jaksaa muistaa pitää alhaalla, koska se vahinko voi tulla juurikin sen seuraavan sahauksen aikana. Eli terästä lentää jotain sinne silmään. Sitten kolmas vihje liittyy sahaan. Sahan kaasuvipuun, eli tässä on huskin peukalokaasu stiilissä etusormikaasu. Kaasuvivussa on vain ja ainoastaan kaksi asentoa, on ja off. Eli tyhjäkäänti tai hana pohjaan. Eli semmoinen pienellä kaasulla lurruuttaminen on takuuvarma tapa. Ensinnäkin saahan nämä autotuneen kautta M-tronic-vehkeet sekaisin. Ne ei ymmärrä semmoista hivuttamista. Tää ajetaan niin kuin kolmasosa tai puolikaasulla. Plus, että se sahaaminen sujuu huomattavasti tehokkaammin tai joukeammin, kun siinä terässä on kierroksia silloin, kun sahaa syötetään puuhun. Eli hana pohjaan, sen jälkeen tarvittava sahaus ja sen jälkeen löysetään kaasua. Eli ei tietenkään ajeta koko ajan niin kuin kaasupohjassa, vaan jotta kone saa niin sanotusti hengittää, niin löysätään sitä kaasua siellä puitten tai puutuppaten välillä. Jos sitä ei muista tehdä, niin voi käydä niin sanotusti naps, eli kone leikkaa kiinni. Sitten viimeinen vihje, kun ollaan aloittelemassa hommia, niin kannattaa aloitella
semmoisesta duunista, joka on yksinkertaista, selkeää. Esimerkiksi tämmöinen kohe, jossa on varhaisperkaus ajankohtainen 2017 hakattu, muokattu ja männylle kylvetty uudistusala, eli 5. kesä menossa. Koivut on täällä jo kohta 2-2,5 metrisiä ja männyt on täällä vielä tämmösiä 30-40 senttisiä. Eli näitä olisi sitten tässä kohteella tarkoitus pelastella. Ja varhaisperkaushan on simppeliä hommaa, eli kaikki vesakko nurin ja havupuut jätetään. Siis kaikki havupuut jätetään. No, muitakin ohjeita on olemassa, mutta tässä nyt tämmöinen meikäläinen hyvin yksinkertaistettu suoraviivainen ohje, eli kaikki vesakko nurin ja kaikki havupuu jätetään. Sitä vesakkoa nimittäin 5 vuoden päästä on kyllä täällä niin kuin ihan tarpeeksi asti. Sekä kantovesaa että sitten noita luontaisesti syntyneitä. Toinen semmoinen ehkä selkeä työlaji voisi olla ennakkoraivaus. Eli kaikki ne puut, jotka ei täytä kuitupuun mittoja nurin. Niin silloin ei tarvii niinku miettiä muuta kuin sitä sahan käyttöä. Ja sitten kun se sahan käyttö alkaa olla hallinnassa, voi kenties siirtyä sitten taimikonhoitoon, jossa joutuu jo keskittymään paitsi poistettavien puiden valintaan tai itse asiassa jäävien puiden valintaan, työtekniikkaa ja sitten runkolukuun, eli sille tulee aivoille vähän enemmän töitä. Täällä mäntyjä näkyy olevan, vaikka äkkiä voisi luulla, että eihän täällä mitään ole. Mutta tässä sen verran kuleskelin, että kyllähän täällä vaan niinku näyttäisi puuston tarpeet olevan tuolla horsman ja koivun seassa tulossa, mutta sielläkin on mennyt. Mut se on selvä asia, jos mitään ei tehdä, niin noutajahan näille mäntypolosille täällä tulee. Siinä on kylvä tupas. Tällähän on yllättävän hyvinkin. Tässä vaiheessa, kun raivaa, niin ei tarvii välittää mitään suunnatusta kaadosta. Sen kun vaan niittää koivua kenttää. Tässäpä muutama vinkki aloittelevalle raivaussahurille. Katsotaan, saammeko jatkoa. Se on moro.